Moro! Mä oon ja tässä tulee mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet ammattiyhdistysliikkeen ja AY-vasemmiston kaksinaamaisuudesta. Nimittäin SAK ilmoitti eilen, että potkut uhkaavat henkilöstöä, SAK tulot ovat alentuneet ja SAK-hallintojohtaja Marko Piirainen ilmoitti, että Voidaan joutua vähentämään muutosneuvotteluiden myötä jopa 20 henkilötyövuotta, mikä on aika paljon ottaa huomioon, että SAK on noin 70 Työntekijä. Ja herääkin kysymys, että miksi SAK, joka aina kun yksityinen yritys joutuu saneeraamaan, pitämään muutosneuvotteluita, ehkä vähentää työvoimaa, huonontuneen taloustilanteen takia tai mistä tahansa syystä, niin silloin SAK ja nämä, nämä SAK-pomot on kyllä äh, tuota, repimässä mattoja jalkoja alta ja hakkaamassa puukkoa yritysjohtajien kylkeen, mutta silloin kun itsellä kolahtaa omiin, niin äh, sitten ollaan hissukseen ja, ja ei oikeastaan ei edes sieltä AY-vasemmistosta, Demareista ja Vasemmistoliitosta tuu mitään hirvittävän erityistä kommenttia. SAK on itse ollut kova neuvomaan nykyistä hallitusta ja, ja tietenkin jarruttaa ja jälleen kerran kampittaa niin paljon kuin mahdollista työmarkkinauudistusten suhteen. Ja siihen nähen, kuinka aktiivisesti esimerkiksi SAK puheenjohtaja Jarkko Elorannan suulla on uh, tuota, evästetty niin sanotusti uh, hallitusta näissä työmarkkinakysymyksissä, niin aika huonoa duunia tehdään sitten siellä omalla toimistolla. Ihan kuin suutarin lapsella ei olisi kenkiä. Esimerkiksi SAK laittoi vaalitavoitteensa uh, vaalikaudelle 2327, eli tämän hallituksen kaudelle ennen, ennen noita eduskuntavaaleja, ja voidaankin kysyä, että eikö siellä SAK-toimistolla olla itse osattu pitää huolta esimerkiksi tasa-arvoisesta ja yhdenvertaisesta työelämästä, kenties työelämän laatuun ei ole satsattu riittävästi, tai ehkä vastuullisuus on jotenkin huonossa jamassa, tai ehkäpä Tämän SAKOn työyhteisön päätöksiä ja, ja elämää ei ole riittävästi kytketty esimerkiksi ilmastopäätöksiä oikeudenmukaisen siirtymän periaatteisiin. Vai voisiko sittenkin olla, että nämä on ihan semmoista samanlaista hevon paskaa kuin esimerkiksi nämä tulevaisuusinvestoinnit, jotka tuota, esimerkiksi tässä on Marinin kauden ei niin sanotut kertaluontoiset tulevaisuusinvestoinnit. Ja, ja tuota, voi niin kysyä, että miksi? SAK ei jotain valtavaa, todennäköisesti satojen miljoonien tai miljardien omaisuuttaan vastaan, jonkinlaista ä, lainaa. Ja, ja tee näitä tulevaisuusinvestointeja velaksi samalla tavalla kuin se vaatii valtiolta ja yrityksiltä joka käänteessä velkaantumista vaikeassa vaikka taloudellisessa tilanteessa. SAK voisi ihan hyvin ottaa valtavat määrät vaikka 100 miljoonaa euroa velkaa ja satsata esimerkiksi luottamuksen ja tasa arvoisten työmarkkinoiden toteutumiseen työpaikalla, uudistaa sosiaalisesti tai esimerkiksi oikeudenmukaisuutta ja yhdenvertaisuutta parantaa siellä työyhteisön sisällä. Tai sitten, niin kuin mä just äsken sanoin, me voidaan myöntää, että nämä on ihan höpö löpö, eikä tuommoisen liiketoimintayksikön toimintaan juurikaan vaikuta se, että kuinka paljon siellä, siellä tuota, puhutaan oikeudenmukaisuudesta tai kuinka paljon on liikuntaseteleitä tai, tai kulttuuriseteleitä tai mitä tahansa, vaan liiketoiminta on itse asiassa aika raakaa numeropeliä sitten loppujen lopuksi ja vaatii tietenkin erilaisia muita tukitoimintoja ympäri, ympärilleen, mutta mä oon siis näistä niin sanotusta tulevaisuusinvestoinnista puhunut jo neljä vuotta sitten videollani, ja se on samanlaista sanaa helinää erityisesti velaksi otettuna kuin esimerkiksi nelipäiväinen työviikko, jota sitäkään jostain syystä SAK ei ole omalla työpaikallaan ja työyhteisössä on kokeillut. Tuossa viime vuoden alkupuolella 21. helmikuuta 2023, niin Hesari uutisoi tästä, että maailman suurin nelipäiväisen työviikon koe Britanniassa ja stressiväheni ja tuottavuus nousi. No toki tässä on veetty mutkia aika paljon suoraksi, näytän kohta miksi. Mutta kuinka ollakaan SDPn talousnero Matias Mäkynen tarttu tähän täkyyn heti ja vaati saman tien, että ensi vaalikaudella on järjestettävä laaja kokeilu nelipäiväisestä työviikosta. Tämä on siis samana päivänä julkaistu tiedote. Ja se tiedote meni tietenkin lehteen muutamaan hetkeen myöhemmin. Myös tämä Iltalehen juttu on samalta päivältä. Ja sen jälkeen vielä SAK tuli seuraavana päivänä ä, ulos ja oli, oli Yle jutussa kertomassa sitä, kuinka tämä laajempi kokeilu seuraavalle hallituskaudelle ä, täytyy toteuttaa. No kuka tahansa näkee, että SDP ja SAK tässä asiassa ä, laulaa samaa laulua, ja ei todennäköisesti ole ihan sattumaa, että tämä uutinen Britanniasta asti löysi myös Helsingin sanomien julkaisuun. Mutta se ongelma, mikä tässä on, niin on se, että tässä Ää, tässä tuota, brittitutkimuksessa, niin tässä puuttu kunnon ää, vertailuryhmä. No ei mennä detalihin sen enempää, mutta kyllä tämä tiedetään STPssä ja tämä tiedetään myös SAKssa, että kun, kun tuota, vähennetään työaikaa, ää, yhdellä viidesosalla, niin täytyy tapahtua jotain tosi ihmeellistä, että tuottavuus nousee. Ja sen takia ää, SDP ja SAK vaati, ää, että tämä laaja kokeilu on ää, tästä nelipäivästä työviikosta on järjestettävä valtiojohtoisesti, koska muuten siihen ei riitä rahaa. Ja tämä on sinällään hämmästyttävää, että SAK ja SDP aina haluaa, että valtio pysyy mahdollisimman kaukana työmarkkinasopimisesta, mutta nyt yhtäkkiä rahaa olisikin kelvannut. No se olisi kelvannut juurikin sen takia, niin kuin äsken sanoin, tätä asiaa on tutkittu muuallakin. Ruotsissa esimerkiksi kuuden tunnin työaika nousi kuinka ollakaan, tai nosti kuinka ollakaan esimerkiksi vanhan kodin kustannuksia 22 prosentilla. No kansanuutisten ja, ja muun AY-vasemmiston retoriikassa ja ymmärryksessä kuuden tunnin työajan kokeilu oli onnistunut tilanteessa, jossa työhyvinvointi nousi, koska tehtiin vähemmän duunia, mutta kustannukset nousivat. 22 prosenttia, mihin Suomella ei varsinkaan tässä maailmantilanteessa ole varaa, ja tämä neljän päivän työviikot ja nämä tulevaisuusinvestoinnit ja loputon velkaantuminen ja kaikki muu hömpän mistä nämä ihmiset puhuu, on tietenkin ihan täyttä silmän lumetta ja kuuluu siihen samaan kategoriaan, niin kuin tämmöisiä isoja valheita ja tarkoituksellista harhaanjohtamista kuin esimerkiksi SAK on ilmoitus heidän etusivullaan, että he edustaa yli 800 000 ammattiliittojen jäsentä, kun todellisuudessa SAK on ilmoittanut itse merkittävästi pienemmät, lähestulkoon 500 000 tai 520 000 tuota jäsenmäärät tuonne Keski-Eurooppaan isoille edunvalvontajärjestöille. Ja tämä Mun mielestä tämä on hirvittävän oireellista, että SAKon edustajiston, edustajiston jäsenet, puheenjohtajisto, hallituksen jäsenet ää, ja tuota johtoryhmät ja kaikki muut, nämä isot ää, pitkän linjan ää, nimekkäät ammattiyhdistysjohtajat, on nyt niin helvetin hiljaa kuin omissa kolisee. Silloin kun yksityiset yritykset joutuu tekemään vaikeita päätöksiä muutosneuvotteluiden aloittamiseksi ja mahdollisesti työvoiman vähentämiseksi, niin nämä samat tyypit on ensimmäisenä potkimassa hiekkaa kintuille. Mutta nyt kun omissa kolisee, niin kuin sanottua, niin ollaan niin helvetin hiljaa. Ja tämä on mun mielestä kaksinaamasta, varsinkin kun ei olla ää, Kokeiltu niitä keinoja, joita tämä sama porukka koko ajan tarjoaa valtiontalouden tuota, parantamiseksi ja yritysten tuottavuuden parantamiseksi ja niin edespäin. Niin edespäin. Samaa kaliperia on ammattiyhdistysvasemmisto, niin vasemmistoliitto kuin demaritkin. Esimerkiksi vasemmistoliitto joutui pitämään muutosneuvottelut viime eduskuntavaalien päätteeksi ja vuosi sitten kaksi-kolme kesällä ne saatiin päätökseen. Ja kas kummaa, jouduttiin luopua eduista, jouduttiin vähentämään rahaa sieltä, täältä ja tuolta. Ihan samalla tavalla kuin SDPn silloinen tuota, puheenjohtaja ja pääministeri Sanna Marin arvosteli UPM, kun Jämsän tuota, paperitehdas Kaipolassa pistettiin kiinni. Ja silloin pääministeri Marin SDPstä edelleen valitteli, että nyt kun ollaan erittäin syvässä kriisissä ja vaikeassa taloudellisessa tilanteessa, niin miksi just nyt? Ja niin edespäin ja niin edespäin. Tai kun kaivolan tehtaan pääluottamusmies haukkuu yritysjohtajat, UPM-johtajat, että, että tämä on suomalaisen johtamisen rimaalituspäivä. Missä nämä kaikki ihmiset on? Missä Vasemmistoliiton ykkösviitio on? Missä SDP ykkösviitio ja Lindmanit ja Mäkyiset ja Niina Malmit ja kaikki muut? Missä he on nyt, kun SAK, tämä kaikkien tuota, kriitikoiden äiti ää, ja, ja tuota, piikki suomalaisten yritystoiminnan lihassa, tekee itse sitä, mistä he kaikkia muita kritisoi. En halua nyt tässä sanoa, että mä olisin jotenkin hirvittävän iloinen siitä, että missään tarvitaan, ää, täytyy irtisanoa ihmisiä tai täytyy käydä muutosneuvotteluita, mutta... MUN mielestä on hirvittävän tärkeää huomata, että sen enempää SAK kuin AY-vasemmistokaan ei ole valmis katsomaan itseään niiden kriittisten lasien läpi, joilla se katsoo aina muita. Se ei ole valmis tekemään niitä, tai he eivät ole valmiita tekemään niitä samoja toimia, joita he ehdottaa muille tämmöisten kriisien välttämiseksi. Ja MUN mielestä tämä on hyvä tiedostaa, kun te tarkastelette työmarkkinapolitiikkaa ja katsotte sitä, mitä esimerkiksi Orpon hallitus tulee nyt taas seuraavana syksynä tekemään, tai mitä tehtiin viime talven aikana, ja kuinka paljon ryöpytystä me saatiin nimenomaan SAK-olta, STTK-olta, Akavalta, Demareilta, Vasemmistoliitolta ja Vihreiltä. Silloin kun se alkaa se myllytys ensi syksynä, niin näyttäkää niille tämä video ja kysykää, että, että miksi te toimittaa aivan eri tavalla kahdessa sinällään tismalleen samanlaisessa tilanteessa. Ja se paljastaa näiden toimijoiden kaksinaismoraali. Mutta sen pidemmittä puheita täältä tähän palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.